Tiedätte, kenen luona me ollaan. Hyvä tiedä. En mä tule. Ota selvä, otetaan selvä, otetaan selvä. Maisemat on outoja. Ei oo tuttua. Ei oo tuttua, jumala. Otetaan selvä, jos täällä olis nimi jossain. Otetaan selvä. Tunnetaanko me ketään, jonka alkukirjaimet on CD tai TK? En mä tiedä, mutta kummat kirjaimet on? Ei saa selvä, on niin koukeroita. Otetaan selvä, otetaan selvä. Katsellaan, eikö täällä jotain olis? Ei näistä perkele saa mistään tuolla. Kuule, muistatko ton nimeä mistä? Mistä me lähettiin? En tiedä perin. Ai. Mut hauskaa oli. Niin oli kuule. Perkele. Muistatko sen, kun sä roikuit kattoruunassa? Eh. Mut mistä helvetistä me saadaan tietää, missä me ollaan täällä? Puhelin, soita jo. Puhelin? Kysy siellä. Oi jumala. Tässä on numero levy allekin. No sano keskusneidille, että no mihin mä sanon sen? Sano vaikka Helsinki joku raatana. Helsinki on jumala. Oi pörkele, eikä täällä ole mitään. Halo. Saarma tuon Helsinki 54264. Mitä se sanoo? Kestää ainakin 2 tuntia. Saatana on mun ravattikin varastettu. Ravattia. Kuule hei. Muista on perkeleessä joku vappuruuhka, kun ei kestää niin kauan, tai sit me ollaan helvetin kaukana. Mitä sä sanoit? 2 tuntia? Joko vappuruuhka, tai sit me ollaan satanaan kaukana. Vappuruuhka. Se on vappuruuhka päivä. Kuule, mä tiedän. Varmaan on joku kapakka, kuule, mennään silti kysyä. Hyvä ajatus. Me mennään kapakkaan, otetaan pienet ja mietitään tätä. No hyvä. Kapakat kun on, kun ei ole enää tuo kieltolaki voimassa. Joo. Kieltolaki ei ole voimassa kuin joissakin Intia osavaltiossa. Ei helvetti. Me menemme kapakkaan kysymään. Hauskaa oli kuitenkin. Sattu. Hei. Restorange. Kapakki. Niin, tiedätte, mistä täällä olisi kapakka, siis olut, siis Bierch, Pilsneri. Here is no any bars in this state. No restaurant. No alcohol here. Hei. Mitä se sanoo? Se sanoo, ettei täällä ole kapakoita, kun täällä on tässä osavaltiossa kieltolaki.